Suorittaa sellaisen lyönnin ja siinä on juoksu lähellä. Mikko Korhosen heitto on korkea ja juoksu syntyy. Harhaheitto tulee katsomoon ja menee vielä Vimpeliläis katsomoa kohti. Takatilanne vielä siihen päälle. Hetkinen. Joo, se pallo heitettiin katsomosta takaisin kentälle. Niin. Tuomareilla on toi siirretty ratkaisun merkki tuolla ylhäällä. Ja nyt tapahtuu kotipesän tienoilla. Joo, Jimi Heikkinen on siellä tietysti luonnollisesti paikalla. Ja kyllä tässä väärin menee, jos Vimpeli tästä toisen juoksun saa, koska Kohonenhan oli tuolla katsomossa jo silloin, kun pallo heitettiin takaisin. Totta. Hän olisi ilman muuta. Mutta tässä Vimpeli totta kai tulee, koska silloin kun tuomari näyttää siirretyn ratkaisun merkin, niin silloin juostaan niin kauan, kun kädet on ylhäällä. Tässä Kohonen menee katsomoon, on pallolla jo ja sieltä. Mutta oliko se Jimi Heikkinen, joka oli siellä katsomossa?